Kuvittele hetkeksi, että mielesi on avoin taivas, laaja ja hiljainen, mutta huomaamattasi se on täyttynyt tummista, pyörivistä pilvistä, jotka estävät valon pääsyn läpi. Oletko tuntenut tämän? Sen tunteen, kun jäät loukkuun, loputtomaan, ajatuskierteeseen, joka varastaa rauhasi ja vetää sinut pois tästä hetkestä. Jos tämä resonoi sinussa, tiedä, ettet ole yksin. Miljoonat ihmiset, ehkä sinäkin juuri nyt, kamppailevat tämän näkymättömän riippuvuuden kanssa, liiallisen ajattelun. Mutta entä jos sanoisin, että siitä on tie ulos, polku, joka hajottaa nämä pilvet ja paljastaa jo sisälläsi olevan selkeyden? Tänään, Eckhart Tollen viisauden ohjaamina, sukellamme tähän matkaan yhdessä. Mieti tätä. Miksi mielesi jatkaa juoksemistaan kuin joki, joka ei koskaan löydä merta? Oletko koskaan pysähtynyt kysymään, kuka on ohjaksissa, sinä vai tuo loputon ideoiden, huolien ja tarinoiden virta, jota se sinulle syöttää? Eckhart opettaa meille, että liiallinen ajattelu ei ole pelkkä tapa, vaan illuusio, joka pitää meidät erossa nykyhetkestä. Se on kuin kantaisimme repullista kiviä päivästä toiseen huomaamatta, että voisimme vain laskea sen alas. Ja mikä kiehtovinta, tämä reppu ei ole sinä. Se on vain melua mielestä, joka on unohtanut, miten olla hiljaa. Mitä tapahtuisi, jos päättäisit vain hetkeksi kuunnella tuon melun taakse? Sulje silmäsi sekunniksi ja tunne. Milloin viimeksi olit todella läsnä ilman, että sinut vedettiin menneisyyteen tai työnnettiin tulevaisuuteen? Ehkä se oli ohikiitävä hetki, sateen ääni, kupin lämpö käsissäsi, ennen kuin mieli alkoi taas pyöriä. Eckhart haastaa meidät yksinkertaisella, mutta mullistavalla totuudella. Liiallinen ajattelu erottaa meidät todellisesta elämästä, ainoasta hetkestä, joka meillä todella on. Entä jos kerron, että tämän mallin voittaminen ei vaadi ponnistelua, vaan antautumista? Kyse ei ole taistelusta ajatuksia vastaan, vaan niiden läpi katsomisesta, kuin ne olisivat varjoja, jotka kulkevat kankaan yli. Oletko utelias tietämään, miten? Mennään syvemmälle. Kuvittele mielesi radioksi, joka on huonosti viritetty, jumittunut staattiseen kohinaan, jota et valinnut. Olet ehkä yrittänyt sammuttaa sen, huutaa sille, jättää sen huomiotta, mutta se vain voimistuu, eikö? Niin? Eckhart kutsuu meitä toisenlaiseen lähestymistapaan. Entä jos vastustamisen sijaan vain tarkkailisit ääntä? Entä jos sen sijaan, että hukkuisit ajatusvirtaan, sinusta tulisikin se hiljainen tila niiden ympärillä? Tämä on avain, jota hän tarjoaa, avain, joka ei pakota ovea auki, vaan sulattaa sen kokonaan. Sillä salaisuus, ystäväni, ei ole mielen hallitsemisessa, vaan siinä, että huomaat sen ei koskaan olleen sinä. Tunnetko tämän painon? Tässä on lupaus. Seuraavissa sanoissa et vain kuule ideoita, koet heräämisen. Tutkimme yhdessä, askel askeleelta, miten Eckhart Tolle ohjaa meidät ulos tästä mielen labyrintistä ja löytämään rauhan, joka ei riipu mistään ulkoisesta. Kyse ei ole uuden tiedon tai monimutkaisten tekniikoiden lisäämisestä elämääsi. Kyse on vähentämisestä, irtipäästämisestä ja sen uudelleen löytämisestä, mikä on jo olemassa odottamassa sinua. Kysymys kuuluu, oletko valmis lopettamaan juoksemisen ja aloittamaan näkemisen? Pysy kanssani, sillä se, mitä seuraavaksi tulee, voi muuttaa tapasi elää jokaisen sekunnin tästä eteenpäin. Kuvittele istuvasi hiljaisessa huoneessa, mutta taustalla soi radio, soittaen musiikkia, jota et valinnut. Et tiedä, miten se käynnistyi, mutta se on siinä, täyttäen tilan sävelillä, jotka eivät merkitse sinulle mitään. Näin on mielesi, opettaa Eckhart Tolle. Se puhuu lakkaamatta, vetäen sinut muistoihin, jotka ovat jo menneet, ja ahdistuksiin, jotka eivät ole vielä tulleet. Ja mikä kummallisinta, uskot, että tämä ääni olet sinä. Mutta oletko todella? Mieti hetkeä, jolloin viimeksi yritit ratkaista ongelman vain ajattelemalla sitä enemmän. Ehkä se oli riita, joka pyöri päässäsi, tai päätös, jota analysoit uupumukseen asti. Mitä tapahtui? Todennäköisesti solmu kiristyi, paino kasvoi. Eckhart haastaa meidät yksinkertaisella, mutta hämmentävällä ajatuksella.
Liiallinen ajattelu ei ratkaise, se luo. Se on kuin puutarhuri, joka istuttaa rikkaruohojen siemeniä ja sitten ihmettelee kaaosta. Tunne tämä nyt, kun kuuntelet näitä sanoja mielesi jo yrittää kommentoida, tuomita, ennakoida, mitä seuraavaksi tulee. Se on levoton, eikö olekin? Kuin lintu, joka ei osaa laskeutua. Eckhart sanoo, että tämä lakkaamaton liike on riippuvuus, ei ajatussisältö, vaan tapa eksyä niihin. Entä jos sanoisin, ette tarvitse korjata radiota? Että ehkä salaisuus onkin siinä, että huomaat olevasi hiljaisuus sen takana. Mennään syvemmälle. Kuvittele, että jokainen ajatus on aalto meressä. Ne tulevat, ne menevät, mutta meri pysyy. Oletko koskaan pysähtynyt kysymään, miksi tartut niin tiukasti aaltoihin? Miksi annat niille niin paljon valtaa? Eckhart kutsuu meitä katsomaan tätä uteliaisuudella, ei tuomiolla, sillä ensimmäinen askel tämän riippuvuuden voittamiseen ei ole taistelu sitä vastaan, se on sen näkeminen. Nähdä malli, tuntea paino, tunnistaa melu. Tässä on mysteeri, joka alkaa avautua. Mitä tapahtuisi, jos vain hetkeksi lakkaisit uskomasta, että tarvitset tätä melua ollaksesi olemassa? Eckhart kuiskaa meille, että rauha ei ole mielen hiljentämisessä, vaan siinä, että huomaat sen ei koskaan hallinneen sinua. Pysy kanssani, sillä tämä on vasta alku jollekin, joka voi muuttaa kaiken. Kuvittele nyt käveleväsi tiheässä metsässä, täynnä puita, jotka ovat niin lähellä toisiaan, että taivas tuskin näkyy. Jokainen ajatus on yksi näistä puista, estäen valon, pitäen sinut loukussa labyrintissä, joka tuntuu loputtomalta. Mutta entä jos sanoisin, että puiden välissä on tilaa? Tila, joka on aina ollut siellä, mutta jota et koskaan huomannut. Eckhart Tolle ohjaa meidät tähän paikkaan, tähän hetkeen. Mieti tätä, kun olet eksynyt ajatuksiin, missä olet todella. Et ole tässä hetkessä, et siinä tuolissa, jossa istut, etkä ilmassa, jota hengität. Olet maailmassa, jonka mieli loi, varjojen lavalla, jotka tuntuvat todellisilta, kunnes sytytät valon. Eckhart opettaa, että liiallinen ajattelu on kuin eläisi tässä lavassa, unohtaen, että voit astua siitä ulos milloin tahansa. Mutta miten? Tunne tämän kysymyksen paino sekunnin ajan. Oletko yrittänyt meditoida, keskittyä, pakottaa mielen pysähtymään, vain huomataksesi, että se taistelee entistä kovemmin? Se on kuin yrittäisi pitää vettä käsissäsi, mitä enemmän puristat, sitä enemmän se valuu pois. Eckhart tarjoaa käänteen. Kyse ei ole ajattelun pysäyttämisestä, vaan siitä, että sinusta tulee tila, jossa ne tapahtuvat. Tila, joka ei vastusta, ei tuomitse, vain tarkkailee. Kuvittele tämä joeksi. Ajatukset ovat virta, joskus rauhallinen, joskus raivoisa. Voit heittäytyä veteen ja antaa sen viedä sinut, tai voit jäädä rannalle katsomaan sen kulkevan. Eckhart sanoo, että ranta olet sinä hiljainen tietoisuus, joka ei tarvitse hukkua todistaakseen olemassaolonsa, ja mikä kiehtovinta. Tämä tila ei vaadi ponnistelua. Se on jo siellä odottaen, että huomaat sen. Tässä on haaste. Entä jos liiallinen ajattelu ei olisikaan vihollinen, jota pitää voittaa, vaan kutsu herätä? Eckhart ohjaa meidät tähän näkökulman muutokseen, ja siitä muutos alkaa. Tutkitaan tätä yhdessä, sillä seuraava askel tuo vielä enemmän selkeyttä. Sulje silmäsi hetkeksi ja kysy itseltäsi, kuka ajattelee näitä ajatuksia? Oletko yrittänyt löytää vastausta, jäljittää alkuperää, vain päätyäksesi umpikujaan? Eckhart Tolle asettaa meidät vastatusten totuuden kanssa, joka voi hämmentää. Et kontrolloi ajatuksiasi, ne vain ilmestyvät. Kuten pilvet taivaalla ne tulevat ja menevät, mutta et ole tuuli, joka niitä liikuttaa. Tunne tämän vaikutus nyt. Jos et ole ajatusidesi luoja, miksi tunnet niin suurta vastuuta niistä? Miksi kannat syyllisyyttä menneisyydestä, jota mieli toistaa, tai pelkoa tulevaisuudesta, jota se maalaa tummilla väreillä? Eckhart sanoo, että liiallinen ajattelu syntyy tästä illuusiosta, uskosta, että sinun täytyy ratkaista kaikki, että mieli on avain rauhaasi. Mutta entä jos se onkin lukko? Mieti hetkeä elämässäsi, jolloin tunsit itsesi kevyeksi, vapaaksi.
ilman painoa. Ehkä se oli auringonlasku, joka yllätti sinut, tai nauru, joka pääsi valloilleen varoittamatta. Mikä oli erilaista? Eckhart osoittaa ilmeisen, minkä unohdamme. Näissä hetkissä mieli ei ollut ohjaksissa. Se hiljeni, ja sinä vain olit. Liiallinen ajattelu on se, mikä vie meidät pois näistä hetkistä, mutta sillä ei ole sitä valtaa, jota luulet. Kuvittele tämä pelinä. Mieli on ovela pelaaja, aina vakuuttamassa, että tarvitset sitä voittaaksesi. Se sanoo, ajattele enemmän, analysoi enemmän, huolehdi enemmän, niin olet turvassa. Mutta Eckhart paljastaa tempun. Peli on illuusio, sinun ei tarvitse pelata. Voit kävellä pois pöydästä, antaa korttien pudota ja huomata, että rauha ei ole voitossa, vaan antautumisessa. Tässä on käännekohta. Tämän riippuvuuden voittaminen ei ole mielen hallintaa, vaan sen huomaamista, että se ei koskaan hallinnut sinua. Eckhart vie meidät tähän reunaan, jossa kontrolli hajoaa ja jotain suurempaa nousee esiin. Haluatko tietää, mitä se on? Sukelletaan vielä syvemmälle. Kuvittele pitäväsi kädessäsi peiliä, mutta sen sijaan, että katsoisit heijastustasi, tuijotat pakkomielteisesti lasin tahroja, hankaat, puhdistat, yrität korjata, mutta et koskaan näe, mitä sen takana on. Eckhart Tolle sanoo, että mieli on tämä peili täynnä tahroja, joita kutsumme ajatuksiksi, ja liiallinen ajattelu pitää meidät kiinni niissä. Mutta entä jos katsoisit lasin läpi? Tunne tämä hetki. Kun olet eksynyt ajatuksiin, et elä reagoi tarinaan, jonka mieli kirjoitti. Eckhart kutsuu meitä johonkin radikaaliin, olemaan läsnä. Se ei ole tekniikka, ei harjoitus. Se on paluu siihen, mikä on jo totta. Mieti viime kertaa, kun tunsit tuulen kasvoillasi tai kuulit linnun laulun. Siinä hetkessä ajattelu pysähtyi ja olit siinä, kokonaisena. Tässä on salaisuus, jonka hän kuiskaa. Läsnäolo on vastalääke liialliselle ajattelulle, mutta sitä ei saavuteta, se sallitaan. Kuten aurinko, joka paistaa, kun pilvet haihtuvat, se on aina siellä, odottaen, että lakkaat juoksemasta. Eckhart haastaa meidät. Miksi etsit rauhaa tulevaisuudesta, kun se on vain nyt? Miksi kannat huomisesta painoa, joka ei koskaan saavu? Kuvittele tämä tanssina. Ajatukset ovat nopeita, kömpelöitä askeleita, jotka saavat sinut kompuroimaan. Läsnäolo on tauko, rytmi, joka syntyy, kun annat kehon liikkua itsekseen. Eckhart opettaa, että liiallisen ajattelun voittaminen on kuin oppisi tanssimaan elämän kanssa. Ei vastustaen, vaan virraten. Ja mikä uskomattominta? Osaat jo askeleet, olet vain unohtanut, miten kuunnella niitä. Tässä on jännite, joka kasvaa. Entä jos avain tämän kierteen katkaisemiseen olisi suoraan edessäsi, piilossa tämän hetken yksinkertaisuudessa? Eckhart vie meidät tähän kynnykseen, ja se, mitä seuraavaksi tapahtuu, yhdistää kaiken. Oletko valmis ottamaan tämän harppauksen? Kuvittele nyt olevasi täpötäydessä teatterissa, mutta lava on tyhjä. Yleisö mumisee odottaen innokkaasti suurta esitystä. Yhtäkkiä valot sammuvat ja hiljaisuus valtaa tilan. Mitään ei tapahdu ja silti kaikki muuttuu. Eckhart Tolle ohjaa meidät tälle tyhjälle lavalle, missä hiljaisuus ei ole äänen puutetta, vaan jotain elävää. Entä jos liiallinen ajattelu olisi vain yleisön melua, joka vie huomiosi pois olennaisesta? Mieti tätä. Oletko koskaan tuntenut tyhjyyttä, jota et osaa selittää? Hetkeä, jolloin ajatukset lakkasivat, etkä tiennyt, mitä tehdä sen kanssa. Mieli ryntää täyttämään sen, koska se pelkää hiljaisuutta kuin kuilua. Mutta Eckhart paljastaa, että tämä kuilu on olemuksesi. Liiallinen ajattelu pitää sinut pinnalla, pyörien kehää, kun syvyys kutsuu. Tunne tämän paino nyt, joka kerta kun eksyt huoliin, joka kerta kun mieli vetää sinut entä jos kysymyksiin tai olisi pitänyt ajatuksiin, valitset melun hiljaisuuden sijaan. Eckhart kysyy, miksi pelkäät niin paljon pysähtymistä? Miksi luulet tarvitsevasi ajatuksia ollaksesi joku? Totuus on, että hiljaisuus ei pyyhi sinua pois, se paljastaa sinut. Kuvittele tämä oveksi. Ajatukset ovat lukko, läsnäolo on avain ja hiljaisuus on se,
mikä on toisella puolella. Eckhart sanoo, että liiallisen ajattelun voittaminen ei ole mielen lukitsemista, vaan tämän oven avaamista. Ja mikä kiehtovinta, se ei koskaan ollut kiinni, katsoit vain väärään suuntaan. Tässä on odotus, joka kasvaa. Mitä löytäisit, jos antaisit hiljaisuuden ohjata sinua? Eckhart vie meidät tähän murtumapisteeseen, missä riippuvuus hajoaa ja jotain uutta nousee. Matka on saavuttamassa huippunsa, ja se, mitä seuraavaksi tapahtuu, riippuu sinusta. Kuvittele seisovasi Tyynen järven äärellä. Sen vedet niin kirkkaita, että ne heijastavat taivaan vaivatta. Koko tämän matkan ajan kuljimme yhdessä tiheiden metsien, kuohuvien jokien ja hiljaisten teattereiden läpi, Eckhart Tollen lempeän äänen ohjaamina. Hän näytti meille, että liiallinen ajattelu on kuin kiviä, jotka heitetään tähän järveen. Ne luovat aaltoja, vääristävät heijastusta, mutta eivät muuta veden olemusta. Ja nyt olemme tässä rannalla valinnan edessä. Jatkaako kivien heittämistä vai antaa pinnan rauhoittua? Mitä näet, kun aallot pysähtyvät? Tunne tämän paino hetkeksi. Jokainen ajatus, johon tartuit, jokainen tarina, jonka mieli sinulle kertoi, oli vain ohimenevä kaiku, varjo, joka tanssi valossa. Eckhart vei meidät näkemään melun taakse, löytämään tilan puiden välissä, läsnäolon, joka ei taistele, vaan hyväksyy. Kyse ei ole mielen hiljentämisestä väkisin, vaan sen huomaamisesta, että hiljaisuus on jo se, kuka olet, laaja, koskematon, vapaa. Entä jos vastausten jahtaamisen sijaan antaisit itsesi olla kysymys? Mieti nyt elämääsi taivaana, joka joskus peittyy pilviin. Ne tulevat, ne menevät, mutta sininen jää, muuttumattomana. Eckhart opetti meille, että liiallinen ajattelu pitää meidät kiinni pilvissä, unohtaen niiden takana olevan äärettömyyden. Tämän riippuvuuden voittaminen ei ole taistelu, vaan herääminen paluu tähän hetkeen, missä rauha ei ole jotain, mitä saavutat, vaan jotain, minkä annat kukkia. Ja mikä kauneinta. Tämä kukinta alkoi jo juuri tässä, kun kuuntelit näitä sanoja. Ota syvä hengitys ja tunne kutsu, joka kaikuu. Lava on tyhjä, radio on vaiennut, ja peili heijastaa jotain suurempaa kuin tahransa. Eckhart jättää meille totuuden, joka sykkii. Et tarvitse ajattelun taakkaa ollaksesi olemassa, olet jo olemassa. Täydellisenä hiljaisuudessa, joka syleilee kaikkea. Entä jos elämä ei olisikaan seuraavan ongelman ratkaisemista, vaan tanssia seuraavan hetken kanssa? Tämä on sinfonia, joka soi nyt, eikä se pääty videon loppuessa, se elää sinussa. Tässä on viesti, joka jää. Mitä tekisit, jos tietäisit, että rauha ei ole polun päässä, vaan askeleessa, jonka otat nyt? Anna tämän kaikua kuin kuiskaus, joka seuraa sinua näiden sanojen jälkeen. Ja jos tunsit tämän kaiun koskettavan, jotain sisälläsi tuo se lähemmäs, tykkää tästä videosta, jätä kommentti siitä, mikä liikutti sinua, jaa se jollekin, joka tarvitsee tätä, ja tilaa kanava, jotta voimme kulkea tätä tanssia yhdessä. Sillä tämä hetki ei ole vain sinun, se on meidän.